keskusteluun. Edustaja Lundén. Kiitos, arvoisa herra puhemies, ja oikein paljon onnea. Bareboat-rahtauksella tarkoitan sopimusta, jolla aluksen omistaja vuokraa aluksen rahtajalle ilman miehistöä. Rahtaja maksaa aluksen omistajalle bareboat-vuokran sekä miehittää ja varustaa aluksen omalla kustannuksellaan. Rahtaja vastaa aluksen kaupallisesta ja merenkulullisesta johtamisesta, eli toimii laivan isännän tavoin. Bareboat-rahtaus tuo joustoa kansainvälisesti voimakkaaseen kilpailtuun varustamotoimintaan. Bareboat-rahtaus mahdollistaa alusten nopean käyttöönoton kuljetuspalvelujen kysynnän lisääntyessä. Myös telakointien aikaiset korvat alusten järjestelyt helpottuvat. Bareboat-rahtaus mahdollistaa varustamoille myös aluskannan tehokkaamman käytön suunnittelun pitkissä rahtaussopimuksissa ja uusia aluksia hankittaessa kansainvälisten rahoitusmahdollisuuksien hyödyntäminen on laajemmin mahdollista. Esitys liittyy osaltaan myös valtioneuvoston periaatepäätökseen Suomen meripolitiikan linjauksista, jossa yhtenä prioriteettina on Suomen globaalisti kilpailukykyisen merenkulkuelinkeinon turvaaminen. Arvoisa puhemies, alus käyttäisi Suomen lippua sen ajan, kun se on hyväksytty suomalaiseksi. Liikenne- ja viestintävirasto päättäisi aluksen hyväksymisestä suomalaiseksi. Hyväksymisen edellytyksenä olisi muun muassa, että alusta johdetaan ja operoidaan Suomesta, ja aluksen omistaja sekä kiinnityksen ja pantinhaltijat ovat antaneet kirjallisen suostumuksensa aluksen rekisteröintiin Suomeen. Aluksen rahtajan tulisi olla Suomen kansalainen tai suomalainen oikeushenkilö, taikka Euroopan talousalueeseen kuuluvan valtion kansalainen tai oikeushenkilö, jonka sääntömääräinen kotipaikka, keskushallinto tai päätoimipaikka on Euroopan talousalueella. Aluksen hyväksyminen suomalaiseksi edellyttäisi myös valtion, johon alus on merkitty omistuksen osalta, rekisteriviranomaisen kirjallista lupaa aluksen rekisteröintiin Suomeen. Kaksoisrekisteröinnin mahdollistamisella rahdattaessa ulkomaan lipun alla oleva alus Suomeen pyritään edistämään suomalaisten varustamojen kansainvälistä kilpailukykyä lisäämällä joustavuutta niiden liiketoiminnassa sekä lisäämään sitä kautta Suomen lipun alla olevaa tonnistoa. Samalla tarkoituksena on parantaa suomalaisten merenkulkijoiden työllisyyttä. Arvoisa herra puhemies, aluksella noudattaisiin Suomen lainsäädäntöä lukuun ottamatta omistusoikeuteen ja alustuskiinnitykseen liittyviä kysymyksiä, joihin sovellettaisiin omistusoikeusrekisteriä pitävän valtion lainsäädäntöä. Ilman miehistöä vuokrattuun alukseen ei siten saisi vahvistaa kiinnityksiä Suomessa. Lupa voitaisiin myöntää enintään 5 vuodeksi, mutta lupaa olisi mahdollista hakea uudestaan. Alusrekisterilakia ehdotetaan muutettavaksi siten, että siinä säädettäisiin aluksen kaksoisrekisteröintiin liittyvissä alusrekisteriä koskevista velvoitteista. Arvoisa puhemies, kun tehtiin kysely, niin kyselyyn vastanneista vajasta 10 lastialusvarustamosta kaikki kannattivat kaksoisrekisterin sallimista bareboat-in tapauksessa, eli mallia, jossa ulkolainen alus rekisteröitäisiin käytön osalta Suomen rekisteriin ja se kulkisi Suomen lipun alla. Muutamalle varustamoille mahdollisuus olisi tarpeellinen pian. Toisille se on tulevaisuuden mahdollisuus. Osalla vastanneista varustamoista mahdollisuudella ei ole erityistä merkitystä tai mahdollisuuteen ei voitu ottaa vielä kantaa. Vastustavia kantoja ei esitetty. Arvoisa puhemies, Huoltovarmuuskeskus toteaa, että esityksen tavoitteet edistävät Suomen huoltovarmuuden kehittämistä siltä osin, kun esityksellä pyritään edistämään suomalaisten varustamien kansainvälistä kilpailukykyä ja lisäämällä sitä kautta Suomen lipun alla olevaa tonnistoa. Uudet liiketoimintamahdollisuudet voivat luoda uusia työmahdollisuuksia suomalaisille merimiehille. Sidosryhmillä osoitetun kyselyn vastausten perusteella mallia hyödyntävien varustamien työllistävyys voisi lähivuosina lisääntyä yhteensä noin 100 työvuodella. Osa henkilötyövuosista olisi sekamiehityksen piirissä. Laivastoa kasvattaessa lisätyöllisyys kohdistuisi tasaisesti lastialusten kansi- ja konehenkilöstöön. Lisäksi yhtenä prioriteettina voidaan nähdä Suomen globaalisti kilpailukykyisen merenkulkuelinkeinon turvaaminen. Kiitos. Näin, ja keskustelu on